kerron teille, miten meillä on rakennettu yliopiston julkaisu ja datapolitiikka, mitä se datapolitiikka pitää, tai politiikat pitää sisällään. Ja sitten kerron myös, että minkälaisia toimenpiteitä me ollaan nyt Itä-Suomen yliopistossa päätetty tehdä, että tämä asia myös etenisi jollakin tapaa. Ensimmäinen herätys tähän suomalaisiin yliopistoihin tuli ministeriön avoimen tieteen ja tutkimuksen tiekartan kautta. 2014 meilläkin alettiin dekaani Harri Siiskonen tekemään taustaselvitystä, mikä on meidän avoimen tieteen käytäntöjen tila ja mitä tarvitsisi kehittää. Sitten 2015 meille perustettiin tämmöinen työryhmä, jossa oli professoreita yliopiston johtoon mukana tutkijoita miettimään sitten meidän julkaisu- ja datapolitiikkaa, että mitä me sinne halutaan. Ja kansallinen periaate otettiin meidänkin avoimen tieteen julkaisu- ja datapolitiikkaan mukaan, eli tutkimustulokset, julkaisut, datat, menetelmät tulisi saattaa avoimesti ja pysyvästi saataville netin välityksellä. Ja meille luotiin sitten joulukuussa 2015 meidän yliopiston julkaisu- ja datapolitiikka, joka sisällyttää sitten nämä avoimuuden periaatteet. Ja tutkimusrahoittajien vaatimuksia, avoimuuden periaatteet on tullut tänä vuonna. Akatemia tekes edellyttää julkaisujen avaamista ja suosittelee tutkimusaineistojen avaamista, ja jokaisessa yliopistossa varmaan tänä syksynä herättiin sitten tähän akatemia tutkimusaineistohallinnalta suunnitelman laatimisen hankaluuteen, koska varmaan meillä kaikilla oli aika puutteelliset ohjeet ja opastus siihen liittyen. Samoin sitten EU-rahoitus suosittelee tällä hetkellä aineistojen avaamista ja vaatii julkaisujen avaamista. Meidän yliopiston julkaisu- ja datapolitiikan perusperiaate on sama kuin tuo ministeriön tiekartan periaate, eli tutkimustulokset, aineistot ja julkaisut on avoimia, mutta kunnioittaa tutkimusetsiä periaatteita ja oikeudellista toimintaympäristöä. Tietyllä tapaa tämä on nyt nykyisen tilanteen mukainen lakia ja sopimuksia noudattaen totta kai, mutta jos ajatellaan oikeaa avoimuutta, niin jonkun verran tämä tutkimuksen tekotapa, aineistosta sopiminen yritysyhteistyökumppaneiden ja hankkeen osapuolten kanssa pitää muuttua, jos ne oikeasti halutaan saada ne aineistot avoimiksi. Tämän kautta me pyritään siihen, että me edistetään meidän omaa tutkimuksen saatavuutta, tieteen kehitystä ja oikeastaan myös hyvää tieteellistä käytäntöä, koska jakamalla kaiken avoimiksi se tutkimus tulee myös läpinäkyväksi. Ihmiset muut näkee, mitä siellä on oikeasti tehty ja minkälaisia aineistoja tuotettu ja mihin ne perustuu ne tutkimuksen tulokset. Yksi merkittävä periaate on totta kai lisätä tieteellistä vaikuttavuutta, eli sitä, että muut tutkijat löytää ja lukee ja käyttää ja hyödyntää meidän omaa tutkimusta. Mutta myös se, että meillä tehty tutkimus hyödyttää sitten yhteiskuntaa laajemmin ja lisää myös sitten meidän perustehtävän tutkimuksen yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Sehän nyt ei hirveästi hyödytä, jos me avataan, niin kuin tuossa Jarmokin totesi, jos me avataan aineistot tai julkaisut, niin kukaan ne käy sieltä tuolta peruskansalaiset lukemassa, että pikkasen siihen asiaan on tehtävää, jotta se oikeasti se meidän tutkimus alkaa sitten yhteiskunnallisesti myös vaikuttaa. Julkaisupolitiikassa me linjataan myös tämän avoimuuden lisäksi, että meillä tehdyt tutkimusjulkaisut julkaistaan mahdollisimman tieteellisesti korkeatasoisissa julkaisuissa. Että siinä mielessä ollaan myös konservatiivisia, että niin halutaan se ministeriön rahoitusjulkaisujen kautta tänne taloon. Mutta se ei tietenkään estä sitä, että ne myös sitten saadaan avoimeksi. Eli meillä otetaan myös meidän julkaisupolitiikassa kantaa siihen, siis suositellaan, että lähtökohtaisesti julkaisut saatetaan aina avoimesti kuin mahdollista, ja käytännössä se nyt varmaan kirjoja lukuun ottamatta melkein aina on mahdollista. Ja tutkijoiden asennehan tätä julkaisujen avaamista kohtaan on hyvä. He kun avaamalla julkaisuissa, he saavat sitä näkyvyyttä tutkimukselle ja enemmän viittauksia, ja tutkijat kokee tänä päivänä kyllä tämän ihan kannatettavana periaatteena.
Meidän julkaisupolitiikassa otetaan myös kantaa siihen, että millä tavalla se julkaisu saatetaan avoimeksi. Suositellaan julkaisemaan tieteellisissä Open Access-lehdissä, jotka ovat jo lähtökohtaisesti avoimia. Mutta tässä pitää nyt sitten muistaa kiinnittää huomiota, että nämä Open Access-julkaisut on tieteellisesti korkeatasoisia ja että nämä lehdet sitten tekee tieteellistä luotettavaa vertaisarviointia, koska tässä kentässä on sitten epärehellisiä toimijoita, jotka, koska tässä tämä julkaiseminen perustuu maksuihin, niin julkaisujen kautta kustantaja saa sitten tuloja, eli tässä pitää olla huolellinen myös sitten tässä suorassa Open Access-julkaisemisessa. Me ei kannateta hybridijulkaisemista, eli tilausmaksullisten lehtien yhteydessä erillismaksusta saatettaisiin julkaisu avoimeksi. Meillä on linjana se, että me yritetään saada, oli se tutkija sitten julkaissut missä tahansa sen julkaisussa, niin me rinnakkaistallennettamalla omaa julkaisuarkistoa saatetaan meidän julkaisut sitten avoimiksi. Me edellytetään, että tutkija huomioi nämä Open Access-julkaisemiseen liittyvät kulut joko siinä tutkimusrahoituksessa tai sitten yksiköt kustantaa näitä, että yliopistolla ei ole keskitetysti varattu rahaa Open Access-julkaisujen julkaisumaksuihin, mutta yliopisto sitten taas kustantaa tämän julkaisuarkiston teknisenä ominaisuutena, mutta myös ylläpitona ja palveluna sitten tutkijoille, että yliopisto hoitaa tämän rinnakkaistallentamisen. No sitten, kuten Jarmo tuossa jo totesikin, niin tämä datapolitiikan avoimen datan jakaminen onkin sitten vähän haasteellisempi asia. Eli periaatteessa meidän politiikassa linjataan, että julkisella rahoituksella tehtyyn julkaistuihin tutkimustuloksiin liittyvä aineisto on lähtökohtaisesti avointa aina, kun se on sopimusten ja lainsäädännön eettisten periaatteiden puitteissa mahdollista. Me ollaan otettu tässä vähän tämmöinen konservatiivinen tapa, eli julkaistuihin tutkimustuloksiin liittyvä aineisto on avointa. Tässä ehkä, tai ollaan ajateltu sitä, että se on tavallaan verifioitu se tutkimus, että se, että jos me tehdään ja saadaan tuloksia ja kukaan ei sitä niin sanotusti tarkasta, että siihen liittyy tietyt riskit, jos ei se ole käynyt minkäännäköistä vertaisarviointia, niin tutkimusmenetelmät ja muut. Mutta joissakin paikoissa, jos katsoo brittiyliopistoja esimerkiksi datapolitiikkaa, niin monissa paikoissa se lähtökohta on, että datat julkaistaan välittömästi. Tavoitteena meillä on lähteä sitten tarjoamaan tutkijoille tutkimusaineistojen tallennuspalveluita ja osaamista tähän aineistojen avaamiseen ja toimia oikeastaan sitten myös näissä avaamisissa kansallisten tietoarkistojen yhteydessä ja kansainvälisten toimijoiden kanssa myös. Ja mitä me aiotaan nyt sitten tässä tehdään ja ollaan jo tekemässä. Eli tämä avoin tiede ja tutkimus tulee osaksi meidän yliopiston vaikuttavuusstrategiaa, jota aletaan valmistelemaan. Ensimmäiset työpajat on itse asiassa ensi viikolla. Eli me lähdetään siitä, että me ei vaan mekaanisesti avata meidän julkaisuja ja datoja, vaan yritetään saada se hyödynnettyä ja sitä kautta saa meidän yliopiston yhteiskunnallista vaikuttavuutta esiin. Ja tässä varmaan nyt sitten yksi kysymys on, että missä nämä aineistot pitäisi julkaista, että tavallinen kansalainen ne löytää. Me käytiin tuossa Surima-hankkeen puitteissa Englannissa tutustumassa ja siellä puhutaan paljon tällaisesta Wikidatan luomisesta, kansalaistieteestä ja muusta. Että tuskin ne yhteiskunnan toimijat ja perusjampat tuolla kaduilla käy pyörimässä meidän tietoarkistoissa tai julkaisupalveluissa. Mutta joka tapauksessa me ollaan suunniteltu UEFin data-arkiston tai portaalin luomista, että meillä olisi joku etuikkuna, joku näyteikkuna, missä meidän tehtyä tutkimusta ja julkaisua esitellään. Yksi tapa on sitten tietysti, niin kuin Jarmo sanoi, on avata tämä tutkimusdata sitten myös opetukseen ja sitä, sen opetuksen kautta sitä vaikuttavuutta lisätä. Sitten on puhuttu paljon kansalaistieteestä, kansalaisten osallistamisesta tieteen tekoon, jolloin se tulee tavallaan ihmisille lähemmäs. Meillähän on tietysti pitkä historia terveystieteessä esimerkiksi tietynlaisesta kansalaistieteestä, että meillä pyydetään ihan ihmisiä tuolta
osallistumaan tutkimukseen, niin sanotusti koekaneilla, erilaisen ravitsemustutkimukseen esimerkiksi. No sitten meillä ollaan suunniteltu, että me aletaan kehittelemään tämmöisiä avoimia innovaatioekosysteemiä, mitä nämä käytännössä olisi. Eli tavallaan sitä tutkimustietoa välitetään yhteiskunnan eri toimijoille. Minkälaisia malleja siihen olisi mahdollista rakentaa? Sitten me meidän omille tutkijoille ollaan pystyttämässä avoimen tieteen tukipalveluja. Kirjasto on saanut vastuulleen tämän julkaisuarkiston rinnakkaistallentaminen. Tämä tulee tapahtumaan keskitetysti sillä tavalla, että ensi vuoden julkaisuista niin julkaisutieto kerätään keskitetysti ja tallennetaan kirjastossa. Ja samalla kirjasto huolehtii julkaisujen tallennuksen rinnakkaistallennuksen julkaisuarkisto ja kysyy siihen kustantajalta vaadittavat luvat ja selvittää, mitä saa avata. Ja sitten saman tien kirjastoon ollaan pystyttämässä tutkimusaineistojen hallintaan liittyvää koulutusta ja opastusta. Sitten meillä ollaan perustamassa tietotekniikkapalveluihin tämmöistä tutkimuksen IT-tukea, joka nyt ainakin aluksi olisi keskittymässä siihen tutkimuksen aikaiseen tiedonhallintaan ja siihen liittyvään infrastruktuuriin. Mutta sitten taas tämmöiseen pitkäaikaissäilytykseen, niin nähtäisiin, että nämä kansalliset ratkaisut olisivat niin kuin parhaat. No koulutus. Meillä on ATT-hanke tehnyt meille yliopistolle avoimen tieteen verkkokurssin. Se otetaan meillä käyttöön, mutta näkisin myös, että henkilökuntaa muitakin kuin jatko-opiskelijoita näissä asioissa on tarpeen kouluttaa. Yhteistyötä tehdään U5-yliopistojen yhteistyössä Tampere, Turku, Jyväskylä, Oulu, UF. Ja mietitään näitä asioiden edistämistä yhdessä. Ja toivotaan, että ATT-hankkeen päättymisen jälkeen myös tämä kansallisten palvelujen ylläpito ja hyödyntäminen olisi sitten meille yliopistoille mahdollista. No ihan lyhyesti näytän tästä nyt sitten, mitä Euroopan komissio avoimesta tieteestä ajattelee ja tämmöinen digitaalisen tiedon kehitys H2020-hankkeissa tai ylipäätänsä eurooppalaisessa tutkimuksessa. Minusta täällä nyt näytän hiirellä. Tärkein asia on tämä idea, transformation of science, eli tavallaan se toimintakulttuuri muutos, mikä tässä vaaditaan, jotta tämä oikeasti tämä avoimuus toteutuu. Eli siihen nyt liittyy tutkimusmenetelmät. Meillä on nykyään paljon digitaalista dataa erilaisista erinäköisistä lähteistä, niiden hyödyntäminen tutkimuksessa. Sitten myös tämän yhteiskunnan osallistaminen tähän tutkimuksen tekoon ja sitten tämä tutkimuksen avaaminen ja yhteistyö. Nämä pikkasen ravistelee tätä perinteistä nykyistä tapaa tehdä tiedettä. Isot tietomassat, tietojen käsittely, digitaalisuuden mahdollisuudet, mutta myös sen tiedon siirtäminen niille hyödyntäjille. Se ei auta, että me täällä keskenään puuhastellaan. Tähän liittyen nyt sitten on isoja hankkeita menossa EU-tasolla. Tämä European Open Science Cloud, miten me saadaan digitaalisilla välineillä hyödynnettyä tutkimustietoa. Tämä on iso hanke, missä suomalaista pitää olla mukana. Ja jos me lähdetään siitä, että meillä on joku paikka, missä me pitkäaikaisesti säilytetään tavaraa tai avataan sitä, niin ei se riitä tämmöisen yhteisön ja yhteisöllisyyden luomiseksi. Tällaiset terveiset, joku on mutta aika loppu. Ihan. Äsken näytettiin 5 minuuttia. Tai siis aika loppu, mutta kysymyksille liian aika. Kiitokset Anu. Nyt on parille kommentille tai kysymykselle aika. Miten tekniikan omaajat, pystyykö verkon kautta kysymään? Ei. Eli olkaa hyvä. Jos Twitterin kautta, jos haluaa verkon kautta kysyä. Okei. Pitäisi olla vaan Twitteri auki sitten jossain. Ole hyvä. Joo, kiitos. Valitettavasti tulin kesken esityksen, mutta tuossa esityksen lopussa tuli eräitä keskeisiä kysymyksiä tästä. Ja tuo transformation of science on iso asia. Nyt kun esimerkiksi UEFissa, kun me olemme ihan yliopistomme hallituksenkin kanssa ja johtoryhmässä ja laajemmin piirissä keskustelu, tämä open science, open innovation on tässä meidän tutkimuksen ja vaikuttavuuden tulevassa strategiatyössä, niin se lähtökohta, niin mitä se tarkoittaa käytännössä, niin se on se iso kysymys. Ja
mainitsit esimerkiksi tuosta data-arkistosta, että me ollaan valittu tällä hetkellä semmoinen hieman konservatiivinen niin kuin lähestymistapa siihen, ja niin on varmaan viisasta juuri nyt, koska ei ole oikein olemassa hyviä alustoja eikä malleja siitä, kuinka se data avataan. Mutta kyllä meidän varmaan kannattaa niin kuin tämmöinen transformaatio pikkuhiljaa aloittaa myös omissa päissämme, että miten se, mitä se tarkoittaa se datan avaaminen, niin kuin sen avoimen julkaisujen jälkeen, niin se seuraava askel on se data hyvin aikaisessa vaiheessa julkisiksi tekeminen ennen sitä julkaisua. Ja sehän on tiedeyhteisölle ja tutkijoille tavattoman hankala ja uusi asia, koska me on totuttu siihen, että ne julkaistaan vain se osa siitä meidän tutkimuksen datasta ja loppukentää ikään kuin omana omaisuutenamme. Ja siihenhän meidän tämä ajattelumalli ja myös meritoutumisen mallit ovat ohjanneet. Ja tämä on se iso kysymys, että se ei riitä, että me itse lähdemme viemään sitä eteenpäin ja tekemään sitä avoimeksi. Myös se tutkijoiden meritoitumisen malli täytyy kehittyä siihen suuntaan, että siitä oikeasti sitten on hyötyä esimerkiksi akatemian EU-rahoitusten haussa, testien täytössä, se otetaan kriteeriksi. Ja siinähän se iso työ ja kulttuurimuutos on. Ja tätä on nyt alettu keskustella akatemian sisälläkin hyvin hyvää keskustelua. Kyllä tämä on menossa, tämä tulee ihan varmasti kuin vanhus tämä Open Science, mutta se, että millä tahdilla ja missä muodossa, niin se on tietysti auki. Ja ehkä itse ajattelen ja kenen kanssa tässä on mahdollisuus yliopiston sisällä käyttää keskustelua, niin hyvin vahvasti ajatella, että UEFin kannattaa tässä olla ennemminkin niin kuin miettimässä eturintamassa tai tavallaan niin kuin viemässä tätä kehitystä eteenpäin kuin ehkä tyytyä sitten seuraajan rooliin, koska sillä tavalla voi myös vaikuttaa siihen, minkälainen se tulee ihan Suomen tasolla, mutta myös EU-tasolla, koska nämä EU:kin puhuu tästä paljon, mutta mitä mä olen sitten kuullut sieltä, niin hyviä esimerkkejä puuttuu, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja meidän pitäisi rakentaa esimerkkejä, että ei ole vaan niin kuin valmiin edessä ja että meille annetaan valmiina näitä malleja, että ei sitten ehkä ole parhaita. Hyvä. Unohtuu sanoa, että esitelkää itsenne, eli puhuja oli Jukka Mönkkönen, yliopiston rehtori. Ja ei mitään. Mutta tuohon oikeastaan kommentti, että minusta tämä on myös semmoinen, jos sitä tai kun sitä tutkimusdataa aletaan avata, niin se selvästi huomaa, että se on myös semmoinen tutkimusprojektin heti alussa kantaa otettava asia, koska se vaikuttaa heti siihen datan keräämiseen ja sen kirjaamiseen ja metadatan tekemiseen. Ja mä en usko siihen, että sitten kun julkaisut on julkaistu, niin sitten tutkijaryhmä rupeaa tekemään tämän työn. Et jos sitä ei tehdä juosten koko sen tutkimusprosessin aikana, niin sitten se ikkuna taas sulkeutuu. Et siinä on samaa mieltä, että tämä on ikään kuin semmoista tulevaisuuteen kattovaa toimintaa, mutta et vaatii hyvin paljon myös niitä toimintatapojen uudistamisia. Hyvä. Joo, Helena Silvenoni Kuikka kirjastosta. Eli tuossa on niin kuin erityisen tärkeää, että sitten tässä tutkimusdatan avaamisessa, että kun todella ollaan näin alkumetreillä, niin siinä täytyy niin kaikkien, se on moniammatillista yhteistyötä, että sitä ei esimerkiksi kirjasto pysty yksin tekemään, vaan siinä on otettava niin kuin kaikki toimijat yhteen saman pöydän ääreen ja miettimään alusta pitää, että kuinka tässä lähdetään niin kuin sitä rakentamaan. On, se alkaa olla niitä ensimmäisiä asioita. Minä ainakin haluan juristi heti pöytään mukaan, koska siellä voi tehdä ihan oikeasti isoa hallaa, jossa on korkeat sitten korvausvaatimukset. Että on tosiaan, tästä tulee monitoimijasta. Tätä ei voi yksin kukaan tehdä. Tässä on oltava tutkijat mukana. Tutkijoillahan on se tietotaito siitä, minkälaiset aineistot heillä on. Ja sehän ei niin sanotusti tässä muutu. Mutta että mitä noin meidän tukipalveluajatukset, minun päässä ainakin liittyy siihen, että miten me neuvotaan tutkijoita siinä avaamisessa, joka heille on uusi asia. Että toki se avaaminen itsessään vaatii vähän tutkijoilla sitä henkistä ajattelun muutosta, mutta toisaalta sitten, jos ajattelee se, että se tutkimus myös hyödynnetään, niin se vaatii kyllä meillä sitten vielä isompaa kulttuurimuutosta, että me lähdetään semmoisille kanaville julkaisemaan näitä asioita, joista sitten ihmiset ja yhteiskuntamme hyödyntäjät löytää. Ja että me saadaan siirrettyä se tieto oikeasti käyttöön. Siihen uusia malleja ja mekanismeja pitää miettiä. Hyvä, pikakommenttia. Sitten jatketaan. Jukka Mönkkönen,
kommentti vielä, yksi konsultti eräässä tilaisuudessa erittäin hyvin minusta kuvaa sitä, että tieto ja data on tämän päivän ja tulevaisuuden öljy. Jos me pidetään kiinni siitä lähestymistavasta, mitä me on nyt tähän asti nähdään, että pannaan tieto piiloon, ettei kukaan väärinkäytä tai varasta sitä meitä, niin se hyöty jää saamatta ja siinä, mistä tuosta Anopissa on tuo vaikutus. Eli jos me tehdään se tieto saatavaksi, niin silloin siitä tulee oikeasti tämmöinen niin kuin kasvu ja sen öljy. Silloin siitä vasta öljy tulee, niin siinä se iso asia on, että me opitaan ajattelemaan sen sijaan, että suojataan sen oman tietomme ja me tehdäänkin sen julkiseksi. Se on aika iso muutos, mutta se on myös mahdollisuus, koska tutkijat voivat tulevaisuudessa olla sitten taatta seikkejä ja öljyseikkejä tilalla. Hyvä, kiitoksia.